Hyvät ihmiset, muut mutantit ja kaikki muutkin systeemit, esim. Naiset, tervetuloa katsomaan PC-peliluolaa iloista ohjelmaa, joka käsittelee PC-pelejä. Tällä kertaa PC-peliluola on kuvattu suoraan Kreivin uudesta talvipuutarhatalosta, joka sijaitsee täällä länsirannikolla Tammisaaren kupeessa. Joka tapauksessa ensimmäisellä osuudella nähdään aluksi örkkejä, sitten länkkäreitä, sen jälkeen kiinalaisia ja sitten japanilaisia, joskin kiinalaiset tai oikeastaan mongolit yrittää Japaniin vähän vallottaa. Toisella puoliskolla aloitetaan fantasia henkisellä seikkailulla nimeltä Summoner ja sen jälkeen vähän räiskintää pelissä nimeltä Serious Sam. Mennään tsekkaan, miten pelit vaikuttaa, ja ensimmäiseksi siis örkki meno. Games Workshop on monille roolipelaajille tuttu lafka eritoten loistavista Warhammer-peleistään, joita synkempää osastoa ei liene perinteisen roolipelin saralla nähty. Itse en ole Warhammereita ikävä kyllä koskaan päässyt joukolla pelaamaan, vaan kokemukset rajoittuvat pelkästään tämän kuuluisan fantasia-universumin PC-peliversioihin. Niistä peleistä onkin sitten aika ristiriitaisia kokemuksia, joista on lähinnä syyttäminen SS:iin kyseenalaista porukkaa. Joka tapauksessa on ilo nähdä, että Games Workshopin ideat kääntyvät pelien muotoon, ja mukava myös huomata, että ne vääntyvät tarvittaessa myös toiminnallisempaan muottiin. Tästä esimerkkinä Real Time Sportsin kehittämä ja Ripcord Gamesin julkaisema Gorga Morga. Omituinen nimi viittaa karkeudessaan yrkkiromantiikkaan, ja siitähän tässä pelissä on nimenomaan kyse. Gorga Morga perustuu samannimiseen lautapeliin, joka on käsittääkseni hyvinkin suosittu alan piireissä. Pelissä on tarkoitus kaahata ja lahdata aitoon Mad Max-tyyliin muita vastustajia synkillä radoilla. Eräänlainen autopeli on siis kyseessä, mutta jossain määrin tavallisuudesta poikkeavaan tyyliin. Autoissa on nimittäin kaksi hahmoa, kuski ja ampuja. Pelaaja voi vaihtaa näiden kahden välillä milloin tahansa, ja tekoäly ottaa silloin aina toisen hepun roolin. Ohjaaminen on simppeliä, eikä ampumiseenkaan paljon päätä vaadita. Tästä demosta saa sellaisen kuvan, että peli sijoittuu jonnekin lohduttomaan tulevaisuuteen, jossa tämä urheilulaji on mitä ilmeisemmin suosittu viihdemuoto. Se, miten yrkit liittyvät tähän peliin, ei pahemmin selitellä, mutta eipä sillä ole mitään väliäkään. Kuten jo pelin sekavasta nimestäkin voi päätellä, tässä ei oteta asioita turhan vakavasti. Räiskintää ja kaahausta samassa paketissa, mikä sen kivempaa. Mutta ikävä kyllä ainakin tämän hyvin vajaan demon perusteella Gorga Morga vaikuttaa aika kulahtaneelta teokselta. Pelin Dreamcast-alkuperä näkyy liiankin selvästi graffoissa ja ideakin jää jotenkin köyhälle tasolle. Lopullisen pelin eri ajoneuvot, niiden viilaaminen ja yrkkijengin palkkaaminen saattaa tuoda jotain kivaa hupia tähän peliin ja epäilemättä myös monin peli voi äityä hauskaksi. Mutta en silti odota tältä julkaisulta mitään tilapäisviihdettä kummempaa, ainakaan tämän näytöksen perusteella. Gorga Morga ilmestyy joskus syksyn aikana ja palaan silloin uudestaan radalla. Lalalalei. Lännessä ei ole lepakoita eikä ole paljon lätäköitäkään, koska lännessä on niin kuivaa. Mut siellä on kissoi, nopeet hevosia, erittäin vikkeliä tykkejä ja aika hyvää menoa muutenkin, kuten niin monet elokuvat todistaa. Samaa todistaa myös seuraava Desperados-niminen peli, joka tullaan näkemään nyt ensi vilkaisun muodossa. Yllättävää kyllä, PC:lle ei pahemmin löydy villin lännen pelejä oikein missään muodossa. Olen ihmetellyt tätä jo pitkän aikaa, sillä aihepiirihän on mitä loistavin ainakin kunnon räiskintään, mellei jopa kelailevampaankin toimintaan. Toki jokunen modi Half-Lifeille taitaa aiheesta löytyä, mutta varsinaisia kaupallisia julkaisuja ei pahemmin listoilla näy. No, Infogrames on huomannut saman puutteen ja päättänyt julkaista Spellbound-nimisen pelitiimin länkkäripelin nimeltä Desperados.
Desperados ei ole kuitenkaan mikään räiskintä, kuten pikaisesti nimestä ja ehkäpä jopa tästä traileristä voisi päätellä, vaan enemmänkin taktista tiimitoimintaa aika pitkälti Eidoksen Commandos-peliä muistuttaen. Desperados asettaa pelaajan tiimijohtajaksi ohjaamaan 6 lännen miestä, joilla kaikilla on omat spesiaalitaitonsa. Yksi osaa käytellä vanhaa kunnon dynamiittia, toinen ampuu roistoja kalloon rohkeasti kauempaa aitoon sniper-tyyliin, ja löytyypä pelistä vikkelää pokerikissaakin sekä orientaalia väriä muutaman hahmon muodossa. Peli lähestyy selvästi tiimitoimintaa persoonallisten hahmojen kautta, joiden esikuvat löytyvät villilänne historiasta. Desperadosissa on tarkoitus estää meksikolaisen bandiittipomon El Diablon vallankumoukselliset suunnitelmat, ja tämä tarina käydään läpi 25 erilaisen tason aikana. Vaikka Desperados lainaa vahvasti Commandosia ja muita vastaavia pelejä, mukaan on kuitenkin saatu hyvin paljon villilännen romantiikkaa persoonallisten äänityöskentelyn sekä aiheeseen liittyvien yksityiskohtien kautta. Näihin kuuluvat muun muassa kapakkatappelut, hevosten kanssa plärääminen, klassisilla käsiaseilla leikkiminen sekä paikallisen käärmelautakunnan istuntoja ja muuta interaktiivisuutta ympäristön kanssa. Juonta kuljetetaan lukuisten välianimaatioiden kautta. Vaikka itse pelin sisältö on vielä kevyesti hämärän peitossa, Spellbound vaikuttaa olevan oikealla linjalla. Villi länsi on hyvä aihe ja tiimitaktikointi saattaa hyvinkin istua ympäristöön oikein väsättynä. Desperados alkaa olemaan jo aika valmista tavaraa, joten jonkinlaista demoa voidaan odottaa pikapuoliin. Lopullisen julkaisun pitäisi saapua kauppoihin ensi kuun aikoihin. Hiihoi, riihoi, mä lähdin banaanilaivalla pois. Anniina on tää uusi kissa, minkä mä oon löytänyt, ja se on aika vikkelä. Me päätettiin lähteä käymään vähän tuolla Kiinan vesillä, niin kuin Marco Polokin 1491. Joka tapauksessa seuraavaksi mennään katsoa, miltä kiinalaiset pelit vaikuttaa kyseessä. On toimintastrategia tai jotain sinne päin oleva peli, nimeltä Fate of the Dragon demon muodossa. Sen jälkeen Shogun Mongol Invasion. Eli jatkoa Shogun Total War-pelille, itse asiassa lisäpaketti sekin ennakkovilkaisun muodossa. Sleeping Dragon and Young Phoenix. With one you can conquer the world. I have 2 of them. It's time to revive the Han Dynasty. Laborers are used to carry out production tasks, but their skills do not... Eidoskin hyppää taas vaihteeksi strategiapuolelle ja tällä kertaa aika tutulla konseptilla. Kyseessä on peli nimeltä Fate of the Dragon, joka sijoittuu 300-luvun Kiinaan. Peli on tyyliltään aika pitkälti samaa kauraa kuin Microsoftin suositut Age of Empires-pelit, joskin pinnan alta löytyy kevyesti jotain pientä uudistusta tähän jo kliseisen sukurutsaiseen pelityyliin. Pelaaja omaksuu 1 3 sotaherran roolista, jotka liittyvät olennaisesti Han-dynastian kaatumiseen ja siitä kertovaan kirjaan nimeltä Romance of the Three Kingdoms. Tarkoituksena on kasata armeijaa, kehittää teknologiaa ja siinä samalla valloittaa pari muutakin kuningaskuntaa ja estää maan hajoaminen feodaaliseen kaaokseen. Lopullisena päämääränä on vaatimattomasti koko Kiinan yhdistäminen 1 hallitsijan rautaisen otteen alle. Kuten tyyliin kuuluu, Fate of the Dragon sisältää paljon resurssien hallintaa, joka on hoidettu tyypillisimmin kaivosten ja metsiköiden hyödyntämisenä. Muilta osin peli sisältää myös tuttua armeijan kasausta ja eri yksiköiden hallintaa ja koulutusta. Uusia innovaatioitakin löytyy, muun muassa selkeämpää suurten karttakokonaisuuksien hallintaa sekä taisteluiden ryhmittämistä suurilinjaisten piirityksien muotoon tai enemmänkin käsirysyä vaativiin lähikontakteihin. Fate of the Dragonin demon perusteella peli ei vaikuta kuitenkaan juuri muulta kuin hieman väännetyltä Age of Empires-kloonilta, joskin aihepiiri on jonkin verran kiinnostavampi kuin yleensä näissä tapauksissa. Fate of the Dragon ilmestynee myyntiin joskus ensi kuun alkupuolella, ja sittenhän se nähdään, miten dynastiat pyörii käytännössä.
Viime vuonna ilmestynyt Creative Assemblyn loistava strategiapeli Shogun Total War jäi monille mieleen onnistuneena yrityksenä yhdistää kolmiulotteinen, alun perin mythistä tuttu taistelusimulaatio lautapelimäiseen taktikointiin. Kumpikin osapuoli toimi Shogunissa hienosti, joskin pelin loppupuolella taisteluihin ei ehkä jaksanut enää käsin osallistua. Monin peli oli tietenkin sitten aivan eri juttu. Taistelukentällä joukkojen ohjaus oli toteutettu loistavasti ja niiden määrä oli myös parhaimmillaan aika huikaisevaa luokkaa. Tuhansia sushihemmoja vipelsi pahimmillaan kentällä ja suuren taistelun tuntu oli erittäin onnistuneesti simuloitu. Ei siis mikään ihme, että julkaisija Electronic Arts patisti tiimin oitis jatko-osaa suunnittelemaan ja nyt sekin alkaa selkiytyä sisältönsä puolesta. The Mongol Invasion nimellä kulkeva lisäpaketti ei pelkästään keskity parantamaan pelin yksityiskohtia, vaan lisää koko touhuun aivan uuden näkökulman. Mongolian lauma on nimittäin kovasti Shushin perään ja päättänyt pistää oikein kunnon invaasion pystyyn muutoin niin rauhaisalle saarelle. Johtajana on kukas muukaan kuin Kublai Khan. Pelaaja voi valita joko puolustajien tai Kublain roolin, ja varsinkin jälkimmäisessä koko pelin strategia muuttuu kovasti toisenlaiseksi kuin itse asiassa alkuperäisessä pelissä. Rakentelun ja riisin kasvatuksen sijasta pelaaja voi nimittäin keskittyä pelkästään puhdaslinjaiseen tuhoamiseen ja joukkojen hallintaan. Pakettiin on lisätty myös muutamia uusia yksiköitä, kuten vaikkapa soturipyhimykset kensait, rintamalla työskentelevät ninjat, korealaiset asehemmot ja totta kai nippu mongolijoukkoja eri tarkoituksiin. Uusia rakennuksia löytyy myös jonkin verran, joista merkittävin lienee strategiakoulu, jonka penkiltä joukko-osastojen johtajat hakevat lisää puhtia taistelun rytinään. Odotettu monipeli Shogunien kesken on myös vihdoin mukana, kuten myös parannetut graffat aina pienimmistä yksiköistä tarkempiin jättitekstuureihin saakka. The Mongol Invasion vaatii alkuperäisen Shogunin kaverikseen, mutta se tullaan myös julkaisemaan kokonaisena pakettina isäntäpelin kanssa. Lisälevy ilmestyy kevään aikana ja uskoisin, että se on aika selkeä pakko-ostos Shogunin omistajille. Ja ne onnettomat, jotka eivät alkuperäiseen peliin ole tutustuneet, kimppapaketti tarjoaa mitä loistavimman mahdollisuuden hankkia käsiinsä palanen laadukasta peliviihdettä, joka kestää kulutusta paljon keskivertopeliä pidemmän. Palaan ehdottomasti asiaan heti, kun mongolit saapuvat Suomeen. Se peliluolan ensimmäinen puolisko, kaikki ne hauskoinen peliennakoineen on nyt sitten käyty läpi. Ensi puoliskolla eli ihan piakkoin mainoskatkon jälkeen nähdään mukavista peleistä vähän lisää läppää. Tsekkauksen alla on Summoner ensivilkaisumuodossa ja sitten Serious Sam arvostelumuodossa. Tervetuloa PC-peliluolla toiselle puoliskolle ja ihmiskunnan viimeiselle rannalle ja rantatöyräälle. Paikkaa, missä mikään lohtu ei ole. Minkäänlaista arkipäivää ja niin poispäin. Seuraavaksi nähdään ennakkovilkaisu Volitionin tulevasta fantasiaseikkailusta nimeltä Summoner. Ja sen jälkeen hauskaa ja hilpeätä räiskintätoimintaa pelissä nimeltä Serious Sam. Volition on yksi PC-puolen parhaimmista tiimeistä, vaikka ei olekaan ehtinyt väsätä vielä kovinkaan monta peliä. Parhaiten tiimi muistetaan loistavasta Free Space-sarjastaan, joista varsinkin kakkososa oli niin laadukas tekele, ettei se voittanutta ole vielä väsätty, vaikka pelijulkaisusta on jo kulunut aikaa melkoinen tovi. Volition työskentelee parhaillaan mielenkiintoisen toimintapelin kimpussa nimeltä Red Faction. Kyseisen julkaisun pitäisi olla hyvin kehittynyt veto niin sisällön kuin teknologiankin puolesta, mutta sitä saadaan vielä odottaa. Volitionin tuoreen veto on peli nimeltä Summoner, jonka pitäisi valmistua aivan näinä hetkinä. Äskettäin pelistä ilmestyy myös demo, jonka käyn nyt tässä pikaisesti läpi.
Enemmänkin skifistiseen maailmankuvaan luottavalle pelitiimille Summoner on merkittävä peli jo siinä mielessä, että aihepiiri menee selkeästi fantasian puolelle ja vieläpä rooli pelimäisesti, eli kyseessä on kokonaan uusi alueen valtaus. Summoner kertoo tarinaa Joseph-nimisestä hemmosta, joka on syntynyt maaginen merkki kädessään. Tämä symboli kertoo Josephin olevan yksi niistä harvoista, jotka pystyvät kutsumaan monstereita ja muita kivoja heppuja maan päälle muista ulottuvuuksista. Nuorena poikana Joseph yritti pelastaa kotikylänsä ryöstöltä kutsumalla demonin apuun, mutta ikävä kyllä helvetin lähettiläs pisti poskeen niin hyökkäjät kuin puolustajatkin, mukaan lukien Josephin kaikki sukulaiset. Nuori Summoner päätti siinä samassa, ettei kutsu enää koskaan ketään minnekään, mutta sehän ei tietenkään käy päinsä tarinan kannalta. Joseph on nimittäin valittu suorittamaan suurta tehtävää, joka vaatii heppua, eli pelaajaa kutsumaan vähän kaikenlaista jengiä mestoille vähän väliä. Tarkoituksena on etsiä maagisia sormuksia, jotka kuuluivat aikoinaan suurille monsterin manaille, eli perintöä ollaan etsimässä. Summoner on jonkinlainen sekoitus taistelupeliä ja rooliseikkailua, jossa pelaajan pitää ohjata montaa hahmoa melkeinpä yhtä aikaa. Jokaisella hepulla on nippuarvoja, taitoja, taikoja ja vaikka mitä samaan tapaan kuin muissakin tämän alan peleissä. Kyky manata esiin hurja monstereita tekee kuitenkin Summonerista melkoisen uniikin elämyksen ja samaa voi sanoa myös pelimoottorista. Vaikka runko ei ehkä olekaan mitään viimeisintä huutoa, se onnistuu kuitenkin luomaan häkellyttävän metsikkömaiseman, joka vaikuttaa tiheältä ja elävältä. Myös taikaefektit hivelevät silmiä, varsinkin erilaisia hahmoja manatessa. Vaikka eri hahmojen välillä on helppo vaihdella ja erityistaitojen käyttökin on luontevaa, Summoner kärsii ainakin tässä demossa jossain määrin kiusallisesta kamerasta. Oikeaa kuvakulmaa ei tunnu löytyvän millään, ja ympäristön tarkkailu muodostuu turhan ongelmalliseksi. Kamera myös pannaa aivan liian hitaasti, vaikka hahmot itse kyllä liikkuvat rivakasti paikasta toiseen. Huono kamera tekee pelistä kevyesti hitaamman temmoltaan kuin mikä olisi tarpeellista, mutta taas muilta osin Summoner tuntuu äärimmäisen kiinnostavalta seikkailulta. Kunhan Summoner valmistuu, kokeilen noitispeliä uudestaan. Kiva huomata, että kärsineestä Kroatiastakin nousee viihdeteollisuutta ja jopa ihan pelimuodossa. Kyseessä on nuori tiimi, patriottisesti nimettynä Crow Team, joka on väsäillyt jo jonkin aikaa peliä nimeltä Serious Sam, josta sain juuri arvostelukopion käsiin. Serious Sam on aito 3D-räiskintä melkeinpä doomimaisella yksinkertaisuudella varustettuna, ihan kuin vanhoina hyvinä päivinä. Huolimatta päättämästä sisällöstä, peli on kuitenkin varsin laadukas tekele ja sisältää jopa teknologisesti ajatellen muutamia ihan innovatiivisiakin kikkoja. Serious Sam kertoo tarinaa yksinäisestä soturista, maaplaneetan sankarista nimeltä Sam, joka hoitaa ongelmatilanteet kotiin päin aseet laulaen ja rennosti kommentoiden vähän samaan tapaan kuin alan klassikossa Duke Nukemissa. Pelin kyseenalainen tarina väittää, että jonkinlaisen avaruusaikajatkuman sähläyksen takia maapallolle on päässyt ikäviä kummajaisia vieraasta ulottuvuudesta, ja koko sivilisaatiomme on kiusallisessa vaarassa tuhoutua tämän masentavan selkkauksen takia. Muinaisissa egyptiläisissä holveissa makaa kuitenkin vastaus tähän ongelmaan 4 maagisen esineen muodossa, ja nämä pitää sitten haalia oitis käsiin ennen kuin on liian myöhäistä. Ikävä kyllä holvit ovat jo valmiiksi pullollaan väärän dimension asukkeja, eikä kukaan peruskuolevainen ole mestoilta elävänä palannut. Tehtävää lähtee suorittamaan maan toivo Serious Sam ja totta kai täysin omin päin ilman apuvoimia, kuten tyyliin kuuluu. Heppu teleportataan temppelin edustalle ja siitä se sota sitten alkaa.
Sirius Sam kantaa mukanaan aluksi vain veistä, mutta heti muutaman metrin päästä löytyy jo kunnon tykki kainaloon. Kuten voi arvata, peli on pullollaan uusia aseita, joita löytyy mestolta vähän väliä, kuten aina muinaisissa temppeleissä on tapana. Samilla on päässään eräänlainen istuke, joka neuvoo pelaajaa aina uusien pulmien sattuessa eteen. E-mailia muistuttava ikoni ilmestyy ruutuun joka kerta, kun Sam kohtaa uuden monsterin, uuden aseen tai jotain muuta infon arvoista. Nappulan takaa pääsee erilliseen menuun, josta löytyy sitten tarvittava info pelaajan avuksi. Usein nämä pikkutietoiskut liittyvät hyödyllisesti eri monstereiden tappokikkoihin tai joskus jopa ansojen välttämiseen, mutta jos totta puhutaan, niin eivät ne pahemmin mitään sisältöä peliin tuo, enemmänkin vain pientä vaihtelua ja triviaalidataa. Monstereita tässä pelissä sitten riittääkin, ja niistäkin löytyy ripaus nostalgista henkeä. Tyypillisin Holvin asukki on päätön hahmo, joita löytyy monta erilaista sorttia. Vaikka suurin osa niistä on selkeätä tykin ruokaa, ehdottomasti mieleen jäävin päätön on kamikaze-malli, joka laukkaa hauskasti kohti pelaajaa pommit kädessä ja hillittömästi kiljoen. Yksinään kamikaze ei olisi yhtään mitään, mutta peli heittää niitä eteen parhaimmillaan kymmeniä ja ahdistavasti eri suunnista. Muut monsterit ovat niin ikään hauskaa jengiä, osa hiukka enemmän tusina kamaa ja osa taas persoonallisempaa osastoa, mutta mitään älynjättiläisiä on turha odottaa. Peli käyttää myös vahvasti hyväksi suht halpaa tapaa tehdä lisää mukaan erilaisia monstereita, vaikka kyse on selvästi vain eri värisistä nahoista. Jostain kumman syystä tämäkin B-temppu menee läpi ja sopii Sirius Samin yleistunnelmaan. Huikeinta monsuissa on kuitenkin se, että pahimmillaan niitä on todella infernaalinen määrä ruudussa, joka on hyvin ahdistava kokemus ja ehdottomasti laadukas saavutus pelimoottorilla. Yourself. Vaikka itse tasoissa ei ole oikeastaan mitään pointtia, ne ovat ehdottomasti jättimäisen kokoisia. Oli kyse sitten sisä- tai ulkotiloista, Sirius Samin kentät ovat ehkä suurinta kokoluokkaa, mitä vastaan on kävellyt. Laajan tilan tuntu käy ilmi jo liitelevästä alkudemosta, mutta vasta pelissä sitä tajuaa, että tässähän on laukattavaa kilometrikaupalla. Delta Forceit ovat oikeastaan ainoita, jotka pääsevät lähelle samaa skaalaa, mutta nekin huomattavasti simppelimmällä otteella. Muilta osin pelin graffat ja teknologia ovat jotenkin epätasapainossa. Välillä liikutaan aivan selvästi ikääntyneellä laadulla niin tekstuurien kuin objektien muotojenkin suhteen, mutta sitten peli yhtäkkiä yllättää ja heittää esimerkiksi veden valon heijastukset kauniisti ympäröiviin pilareihin tai vaikkapa Quake 3-maisen volymetrisen sumun käytävällä. Tämä epätasapaino antaa pelille hämmentävästi persoonallisen ilmeen, joka toistuu tasosta toiseen, välillä edukseen ja välillä ei. Crow Team on selvästikin osaavaa porukkaa koodaus mielessä, mutta uskoisin, että moottoria on turha silti lähteä ainakaan lisensoimaan eteenpäin. Sen verta simppeliä tavaraa osa taustoista on. Etuna tässä yksinkertaisuudessa taas on kuitenkin se, että peli jaksaa pyörittää hillittömät monsumäärät ja suuret tilat ilman kummempaa nykimistä. Sirius Sam on ehdottomasti aivotonta viihdettä, eikä yritäkään olla mitään novelaa sellaista. Hauskat monsut isoina laumoineen, jättimäiset tilat ja vakuuttava pyöritys tekevät pelistä kuitenkin erittäin pelattavan, ja aivottomuus ei jää niin paljon kaivelemaan kuin voisi ensinäkemältä olettaa. Pelattavuus on myös kondiksessa ohjausta myöten, ja peli toimii hyvin sekä henkkot että ulkopuolisesta näkökulmasta kuvattuna. Sirius Samissa on myös humoristista persoonallisuutta juuri sen verran, että se erottuu edukseen monista muista vakavamman asenteen yritelmistä, joista usein jääkin vain tylsä fiilis käteen. Suosittelen siis Samia simppelinä tykitysviihteenä ja hauskana aivolomana action-pelien ystäville.
Damn, I am. PC-peliluola, kaikki ne hauskoine peleine on käyty läpi ja Kreivin on nyt aika lähteä odottelemaan vähän kesäsäitä. Purjehdussäitä, sillä purjehdus on turhaa, kuten Lasse Mortensen aikoinaan lauloi. Niin joka tapauksessa tuonne ulapalle sitten seuraavaa luolaa ootelle ja silleen poispäin katelle. Eli ensi viikolla nähdään uudet pelit, uudet kujeet, uudet veneet ja uudet kissat ja holvit ja kaiken maailman kammiot. Moi moi! Sam, I am.